kaunista. Se on sitä viidakon harmoniaa. Kiva olla karhu. Niin sitä pitää. Ja sinusta vasta karhu tuleekin. Laulatkin karhun tavalla. Dubi-dubi-dubi-du, näin se on. Dubi-di-du. Ei Mowgli, otapas läväyttäen tää rasittava kärpänen pois vanhan nokalta. Haha, sähän kun läväytät kärpästä, niin sä... Sinä, senkin lähtänen näin tihrusilmäriiviö. Hei, päästäkää irti! Tippu kädet irti pojastani ja heti! Tule hakemaan jäbä! Ei se on jäbä, vaan huba! Jee, kova jätkä! Okei, kaverit, te kerjäätte. Kuiva juttu! Ihmispoika tänne! Tässä on, ota kiinni! Näin se luontaisi järjestää. Tää on karhun elämä! Kokeilkaas tota uusiksi. Se ei mene hyvin! Se on sitä karhun elämää! Ja nyt poika irti tai vedä hän tänne solmun niin, että... Antaudutaan tässä! Koppi, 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 koppi! Vielä karhu ei saa paloinua! Auta minua! He vievät minut pois! Bagheera! Bagheera! No, selvä. Kesti pidempään kuin luuli, mutta tapahtui. Siinähän sä. Mowgli. Mowgli? Missä on Mowgli? Mitä tapahtui? Ne väijyivät. 101 vasta. Vasenta koukkua. Ja oikeeta suoraa. Ja vasenta taas. Oi yhden kerran. Mitä tapahtui Mowglille? Niin kun mä sanoin, ne apinarääkit vei hänet pois. Raunioille? Tuskin saatan ajatella, mitä tapahtuu, kun hän tapaa sen kuninkaan.